No niin, hyvää päivää mun katsojat. Tällä kertaa viimeisenä videona tälle päivälle mä ajattelin näyttää teille tämmösen valokuvan ja tässä on muutama eri versio ja tää on otettu tää valokuva elokuvateatterin ovesta. Ja mun mielestä se oli jotenkin niin kuin todella maaginen ja semmonen toismaailmallinen, miten toi lumikinos osuu tohon oveen tulevaan heijastukseen ja miten se sininen valo yhdistää tämän kaiken. Loppujen lopuksi tässä toisessa kuvassa ehkä semmoiseen niin kuin Matrix-tunnelmaan. Kiitos, että tulitte katsomaan.